Ykkösessä ja kakkosessa oli ihan vitun kova DPS. Mutta mulla oli huonot prokit. Mä raidin Depsistä niin välitä, mutta... Hänkissä jos Olston. Niin siis ei meidän Depsi ollut mitenkään poikkeuksellinen Phase 1 Phase 2. Se vaan se ädi kuoli. Oli se kyllä ihan vitun paljon nopeampi. Ei Niin kun mä se kuolin ja ädi kuoli. No joo, mutta bossi meni Phaseen paljon nopeammin. Niin just sen takia, kun se, me ei tarvitse tappaa yhtä ylimääräistä ädiä, sillä ädillä on aika paljon helaa. Three, two, one. Beware. Three, two, one. 3, 2, 1. Beware. Umbre. Three, two, one. Three, two, one. Beware. Tuli lensikoorit takaisin. Destruction. Three, two, one. Destruction. Three, two, one. Destruction. Three, two, one, one. 3, 2, 1. Box. 3, 2, 1. Ready. Beware. Destruction. Three, two, one. Destruction. Etelässä. Three, two, one. Ja ruptiädi. Three, two, one. 3, 2, 1. Box. Krissevikin. Beware. Kooleri ja stekki. Three, two, one. 3, 2, 1. Box. Destruction. Three, two, one. Koira. Three, two, one. Destruction. Three, two, one. Ja se ukko. Rebossi vaan. Keskinkertainen depsi. Se on CD. Beware.
Mutta lensi taas. Ai jos sitten hiili. Toi mennään kuplia. Tää sakset telos. Sussa on liki. Se vaihtaa dead calleriin, Loput ärit. Parkki ja Vikin ei riitä, saatana tuohon Damakeen tossa lopussa. Nyt keskittyy. Markit. Spreadi heti. Mä otan nänni. Pari taakse. Se meni tonne. Purplee vielä vähän. On. Tanssi 5. 4, 3, 2, 1. Beware. Helppo, vasen oikein. Tähdet. Markki. Markki. Heti spreadi taas. Tähdet tänne lupa. Kierrepsi bossi. 5, Tanssi 5. 4, 3, 2, 1. Beware. Helppo. Konduitit, muistakaa konduitit meleeseen. Ja vasen viimeinen. Ihan tänne meleeseen. Muistakaa uusi Soulstone. Markit. Hyvät konduitit. Nyt täytyy pinkin varoa sitten, ettei lennä. Mutta eihän se haittaa, jos lentää konduitit. Keskittyn, markit. Ja sen jälkeen tähdet. Nyt tulee se paskakomposiitti. Spreadaa valmiiksi. Kuulaa fokusta ja muuta. Nyt alkaa. Tähden oikealle. Kolmi on mulla. 4, 3, Ota hynkki se yksi sinne puolelle. Hiilaa kunnolla ja tanssi. Nukea loppu. Lähti loppuun saakka. Oikein etukulma ja takaa. Hiila. Blank. Sä nyt kuole. Säkkää. Jaa. Hynkki ylös. Vittu. Jatka vaan. Twisted Dark next. Tähdet. Markit. Ei mut pystyy stressaa täältä edestä. Joo, moppeli on vaan sen Purplen etukulma. pitää kävellä jonkun ressan. Hoidetaan markit nyt ensin. Joo, Sitten meillä on tulee 30 Reign of Chaos. sekkaa resseihin. Että... Joo. Nyt tulee Reign of Chaos. Pedaa, Lusti ja ringi. Älkää kuolko. Siinä tähden oikealle. Ois niin pro, että Nukee vihreät. Konduitit. Raako vanhoja. Melee voisit kippaa. Tähdet ja tanssi. 5, Joku ressa on mohvel. 3, Joo, mä oon täällä 5 sekuntia. purple. Pitää mennä purple Vasemmalla alhaalla. noitten taakse. Loppuun saakka tanssi. Vaikee. Käytään jälkeen ressaamassa moppeli joku. Markit Jo tulee heti. taakse. Markit tulee heti. Pitää ihan reunalle tulla siihen purplelle. Markit. Nyt kiertää niiden kuplien taakse ressaa siihen alas. Pitää mennä ressan moppeli. Yes. Pakko mennä. Yes. Hyvä, Säkkää. sain ylös. Bossiva 5. Tamppasin. Hei, tanssi alkaa. 2, Sekä bossiva. 1. Onko jollain Älkää vaaria? feilatko tätä. Vaikee. Älkää feilatko konduitteja. Konduitit. Ja taakse. Ja Ihan konduitit. sama mitä teette. Älkää feilatko konduitteja.
Ja Infernaali. Moi vaan. Immunitit valmiina. Helppo. Hyvä pojat. Jee. Helppo! Siinä! Yes! Kysi Tää on helppo vittu bosti. kesti. Vittu tää on helppo bosti. Paskapulli. Ei vittu todellista, sai vieläkin bonusultilla kultaa. Voi vittu. Sama. Ne Oli kultaa. aika hyvä depsipulli vielä. Mä en tiedä kuka tuli ressaa, mut vittu te ootte pro, että vittu ressas siellä. Mä tulin siihen reunaan, saatana, ja hyppäsin ja ressasin sut, että mä blinkkasin vielä omalle Markille, saatana. Holy shit. Syötä sitä luuttia. Nyt sitten, jos teillä on minkälaisia suunnitelmia, että Hyvä mennä joker. tauolla, niin painatte passia vaan ihan kaikkea vittu. Tauolle. Vankku Tätä token. vittuun täältä. Ei mihinkään. Me voidaan pitää viikkotaukoa, mutta sitten jatketaan. Oisko se viikkotauko? Viikkotauko. Viikkotauko kuulostaa Sitten hyvä. jatketaan vittu. Eli ensiresetti on no laido ja sit vittu full farm. Sitten mä oonkin kertaamassa seuraavan resetin. Et oo. Mä voin kirjoittaa Oi sun lapun. edict! Vittu edikti,